Mikä on menkat? Mikä on menkat? Menkat on kuukautiset, jotka alkaa naisoletetuilla tytöillä yleensä tuossa murrosiässä. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että tai voidaan ajatella, että jos tytöllä alkaa kuukautiset, niin silloin tytöllä on myös mahdollisuus tulla raskaaksi. Muun muassa, mutta kuukautiset tulee noin kerran kuukaudessa. Mulla on tytöystävä, joka on tämmönen menkat joka päivä. Ja siellä on tämmönen kipu aina. Ja. Joo. Joillakin tytöillä on kuukautiskipuja, mutta onneksi sä oot näköjään tosi huolehtivainen poikaystävä, että sä kyselet sitten niin kuin sun tyttöystävän puolesta. Mutta musta tuntuu, että jos tytöllä on tosi kovat niin kuin menkka- eli kuukautiskivut, niin sä voisit ehkä ehdottaa sille sun tyttöystävälle, että jos hän voisi käydä lääkärissä, niin koska niihin on mahdollista saada siis lääkettä, niin te voisitte vaikka mennä yhdessä sit käymään lääkärillä, jos sun tyttöystävää vähän arvelluttaa tai pyytää jotakin luotettavaa aikuista mukaan. Mutta että lääkärillä kannattaa ehdottomasti käydä, jos kärsii kuukautiskivuista, niin lääkäri kyllä tietää, mitä niille voi tehdä. Okay. Kiitos. Mikä on lempiruoka? Anteeksi, mikä? Lempiruoka. Lempiruoka. No, mä oon kasvisruokailija. Mä kyllä tykkään tosi hyvästä kasvisruoasta, mutta kyllä mä sanoisin, että pizza, semmoinen aika tulinen pizza ja sitten tämmöinen soijamakaronilaatikko. Ne on kyllä aika herkkua. Mikä sun lempiruoka on? Makaronilaatikko. No niin. Se on meillä molemmilla. Se on kyllä hyvää. Kiitos. Kiitos.